Moi, mä olen Pekka Jauhiainen. Lähetyskipinä ohjelma vie mukaan Jumalan työhön kolmella mantereella Slen kautta. Jumala tätä matkaa siunatkoon. Tällä kertaa meillä täällä Luther-kirkolla on mukana lähetysjohtaja Ville Auvinen. Afrikassa hän on kokenut lämmön ja monesti myös kaipaa sinne takaisin. Tällä kertaa keskustelemme holistisuudesta, lähetystyön holistisuudesta, eli siitä, kuinka ihmisiä kohdataan kokonaisvaltaisesti. Ville Auvinen, olet itsekin ollut Afrikassa lähetystyössä. Miten siellä huolehditaan ihmisistä? No, niin kuin tässä oikeastaan johdannossa sanoit, niin kohdataan kokonaisvaltaisesti, eli holistisesti. Eli kun mennään lähetysalueelle, niin nähdään ihminen kokonaisuutena. Ja Afrikassa, missä me ollaan työtä tehty, itse olen siis Sambiassa 3 vuotta, niin toki siellä tulee monenlainen ihmisten hätä silmille. Siellä on köyhyyttä, siellä on sairautta, varsinkin se työyhteisö, missä me oltiin, ja se yhteistyökirkko oli oikeastaan kaikkein köyhimpien kirkko, koska sen kirkon jäsenistä suurimmaksi osaksi oli vielä pakolaisia, Kongosta tulleita pakolaisia. Niin siinä sitten mietitään, että miten nämä ihmiset tarvitsee, miten heitä oikealla tavalla voitaisiin auttaa, koska se sanotaan ensin mieleen tuleva tapa auttaa, että annetaan rahaa, niin se ei välttämättä sitten kuitenkaan pitkällä tähtäimellä ole se keino, jolla heitä voidaan auttaa, vaan miten saadaan heitä jotenkin tuettua omassa elämässä, että pystyisi itse ottaa vastuuta sitä enemmän. Mutta sitten koko aika huomaamaan se ja ymmärtämään se, että vaikka se ajallinen hätä näyttää olevan se suurin juuri sillä hetkellä, niin kuitenkin sitten näillä ihmisillä on kuitenkin tarve elävän Jumalan kohtaamisesta ja tavallaan se hengellinen tarve on, vaikka se on niin kuin luonnolliseen silmille nähtävissä, niin se on yhtä todellinen, ehkä vielä todellisempi kuin se ajallinen tarve. Ja sen tähden varsinkin se meidän työmme siellä oli aika paljolti sen kirkon tämmöisen hengellisen identiteetin vahvistamista, raamattuopetusta, kirkon työntekijöiden kouluttamista, jotta sitten se kirkko itse pystyy taas ja ne kirkon johtajat pystyy sitten hoitamaan seurakuntiaan hengellisesti. Olisiko siitä jotakin meillä täällä Suomessa tehtävään työhön opittavaa? No varmasti sieltä on paljonkin opittavaa. Kyllähän Suomessakin diakoniatyö ja sitten tämmöinen julistustyö on kulkenut käsi kädessä varmaan koko sen historian ajan, kun täällä on kirkko ollut. Et siellä huomaa siis sen, että se diakoninen auttaminen, niin se jotenkin tekee evankeliumista konkreettista ja myöskin sitten niin kuin uskottavaa sitä julistuksesta. Et oikeastaan se näkyy, otan yhden pienen esimerkin. Siellä oli sen pieni kalastajakylä, Chanianian kylä, aika lähellä pääkaupunki Lusakaa, jossa me asuttiin. Ja se on ihan joen varrella. Ja kun siellä sitten joskus sadekaudet oli aika runsaita, niin joki tulvi. Ja sitten yhden kerran meillä siellä oli aikana se tulvi aika paljon niin, että siellä kyläläisten talot, sitten jo osa niistä jäi veden alle, ihmiset joutuivat muuttamaan pois taloistaan ja meidän kirkkokin siellä sitten, tai siellä niin, että sinne ei vähän aikaan päässyt. Niin sitten huomattiin, että ensimmäisenä sinne tuli auttamaan ihan ajallisissa asioissa ja näissä kotiasioissa, muslimit, jolloin myöskin he sitten saa kontakti näihin ihmisiin ja myöskin se ja sanomansa alkaa sitten kiinnostaa, koska nämä tulivat auttamaan meitä. Eli tavallaan tähän holistisuuteen, kun sitä puhutaan, tai kokonaisvaltaisuudesta, niin jos me vain julistetaan sanat ilman tekoja, ne ei ole uskottavia. Puhutaan rakkaudesta, mutta ei osoiteta sitä, se ei ole uskottavaa. Mutta sitten taas toinen puoli, jos on pelkkiä tekoja, ajatellaan, että siinä on evankeliumi, niin ne pelkät teot on kuitenkin tavallaan mykkiä. Että ne ei vielä kerro, että kenen rakkautta ollaan jakamassa. Ja sen tähden tekojen ja julistuksen sanojen täytyy kulkea käsi kädessä. Eikä nähdä niitä ikään kuin jotenkin kilpailevina. En mä nyt tiedä, oliko sitä vastaus siihen, että mitä Suomessa on opittavaa. Mutta toki Suomessakin siis ei varmaan ihan niin syvää hätää noin laajassa mittakaavassa kuin jossain Afrikassa. Mutta yhtä lailla täällä on ihmisillä monenlaista hätää. Meillä on ehkä täällä semmoinen hätä, mikä Afrikassa aika vieras, tämmöinen sosiaalinen tarve, sosiaalinen hätä. Siellä on yhteisöt, siellä perheet pitää huolta, siellä ihminen ei jää yksin. Mutta täällä se yksinäisyys on ehkä sellainen
iso ongelma hirveän monille. Ja kun ihminen kohdataan kokonaisvaltaisesti, nähdään hänen hengelliset, fyysiset, psyykkiset ja myöskin sosiaaliset tarpeensa. Ja ehkä täällä se sosiaalinen tarve on sellainen, joka painottuu eri tavalla kuin jossain Afrikassa. Eikö sinne ole jotakin samaa täällä kotimaassa kuin Japanin lähetystyössä? Holistisuutta ajatellen. Joo, se on totta, että Japanissa ihan semmoinen, niin kuin, että ihmiset olisi nälissään tai vaikka sairauden runtelemia kukaan ei auta, niin se varmaankaan ei ole Japanissa se iso ongelma, mutta siellä on nimenomaan sitten nämä tämmöiset yhteisöllisyyteen liittyvät kysymykset. Ja siellä ehkä sitten eräällä tavalla myöskin Japanissa tämmöinen elämän merkitys, ja siellä monet on niin kuin semmoisessa niin hurjassa oravanpyörässä, kun pitää uraa rakentaa, että ei jaksa sitä ja putoaa siitä. Ja siellä ehkä sitä kautta tulee sitten semmoisia kysymyksiä, että mikä mun elämäni merkitys on, kun mä en pärjännytkään tässä työelämässä, ura ei kehittynytkään, tipahdin pois tästä oravan pyörästä. Niin se on ehkä siellä semmoinen iso kysymys. Miten Slöy määrittelee holistisuuden tai työssään? No, me määritellään se yksinkertaisesti, että me työssämme otamme nimenomaan, niin kuin tuossa sanoin, eri tarpeet huomioon, fyysiset, psyykkiset, sosiaaliset ja hengelliset, ja kohtaamme ihmisen hänen tarpeissaan, mutta kuitenkin niin, että ymmärrämme, että ne hengelliset tarpeet, jotka liittyvät ihmisen iankaikkisuuteen, ne on kaikkein tärkeimmät, ja tavallaan se on se kärki tai se tärkein asia, mitä halutaan viedä. Vaikka sitten, jos nyt ajatellaan, että työn tärkeyttä määritellään vaikka siinä, että kuinka paljon siihen pistetään rahaa, niin varmaan on niin, että meilläkin, vaikkapa nyt Afrikassa, niin eniten rahaa menee ihan meidän orpoprojektiin ja sen tyyppisiin ajallisten tarpeiden täyttämiseen. Mutta kuitenkin nähdään, että tärkeintä on se, että nämä ihmiset oppii tuntemaan Kristuksen. Anna-Kaisa Takaki oli aikanaan tekemässä työtä kuulovammaisten parissa. Liittyykö tämä jotenkin holistisuuteen tai se, että kohdataan ihminen sellaisena kuin on? Joo, totta kai, että jos on kuulovammaisten parissa tehdään työtä, niin se on se heidän iso tarpeensa varmasti. Että, ja varsinkin jossain yhteiskunnassa, jossa voi olla, että kuulovammaiset, ajatellaan vaikka nyt taas Afrikkaa, se on mulle tutuin, että kun puhutaan Japanista, niin ollaan vähän vieraalla maaperällä, mutta kun puhutaan Afrikasta, niin siellä helposti, jos ihminen on jollain tavalla vammainen, on se kuulovamma tai CP-vamma tai kehitysvamma, mikä se onkaan, niin heidät jotenkin marginalisoidaan siitä yhteisöstä. Ja silloin se, että kristillinen kirkko tai lähetystyö antaa heille täyden ihmisarvon, kutsuu heidät mukaan, niin se on totta kai heille äärimmäisen iso asia. Ja sillä tavalla se holistisuus kohtaa heitä. Meillähän nimenomaan Keniassa aikoinaan Slöyn toimesta perustettiin kehitysvammaiskoulu, joka edelleen toimii siellä ja Slöy tukee sitä. Ja se on ollut siellä hirveän monille lapsille ja nuorille semmoinen, joka on antanut niin kuin ihan uuden elämän. Että muistan, kun kuulin siitä kehitysvammaiskoulun perustamisesta, niin lähtökohta oli se, että meidän lähetit huomasivat, että siellä kodeissa oli kehitysvammaisia lapsia, mutta ne siirrettiin näkymättömiin. Ne oli jossain siellä kodin nurkassa tai pienessä huoneessa, että ei he saanut näkyä missään. Niin nyt nämä ihmiset, nämä kehitysvammaiset lapset, niin heidät kutsuttiinkin kouluun. He pääsi kouluun oppimaan. Heille koulutettiin jopa ammattiin saakka. Niin voi vaan kuvitella, mitä se heille merkitsi. Ja samalla sitten heille sillä tavalla teoilla ja myöskin sitten sanoilla kerrottiin Kristuksen rakkaudesta. Onko tämmöinen holistisuus tai ihmisten auttaminen joissakin tapauksissa jopa ainoa tapa tehdä lähetystyötä? No, tai ainoa mahdollisuus. Niin. No sanotaan näin, että ainoa mahdollisuus kyllä, vaikka niissä maissa, joissa ei saa julistaa, niin sinne mennään sitten antamaan kristillinen todistus tekojen kautta. Toki sielläkin sitten pyrkimys on se, että edes jossain tilanteessa, kun isoveli ei valvo, niin voisi myöskin sanallisesti todistaa ja kertoa, että kenen rakkaudesta tässä on kysymys. Mutta vielä jos ajattelee näitä kehitysvammaisiakin, niin siellä oli myöskin sillä tavalla, nyt en ihan tarkkaan tunne yksityiskohtia, mutta ajattelin, että silläkin tavalla voi sanoa, että syvästi kehitysvammaisia, että välttämättä heidän ymmärtämiskykynsä, kun jos heille puhuu asioista, ei ollut kovin suuri. Mutta he saivat sitten kokea sitä niin kuin Kristuksen rakkautta ihan fyysisesti vaikkapa halaamisena tai juuri siinä, että pidetään huolta.
Et sekin on yksi tilanne, jossa ei välttämättä aina voi sanoilla julistaa, kun toinen ei yksinkertaisesti ymmärrä. Niin, ja jos heidät siirrettiin sivuun kaikesta, niin oliko heillä edes mahdollisuutta kuulla evankeliumia? No ei varmaan. No sitä en tiedä, mitä niissä kodeissa sitten. Totta kai heistä siis sillä tavalla kodeissa pidettiin huolta, että koska he siellä kuitenkin elivät, niin varmasti niin kuin päivittäin ruokittiin. Ja sillä tavalla niin varmaan heille myöskin puhuttiin sitten, jos oli kristitty kotiin, niin myöskin Jeesuksesta. Mutta olivat tavallaan kuitenkin sen niin kuin yhteiskunnan ulkopuolella jollain tavalla. Itse olen ollut tuolla Venäjällä työssä ja opin paljon siitä, että kuinka helposti pitäisi rukoilla toisten puolesta. Onko Afrikassa näin samalla tavalla, että rukoillaan paljon toisten puolesta? Joo, Afrikassa on kaiken kaikkiaan tämmöinen niin kuin hengellisyys on hirveän arkipäiväistä. Ja toki myöskin se rukoileminen ja se, että keskustellaan uskon asioista, että siellä saattoi olla, kun meni johonkin virastoon, niin sieltä löytyi viranhaltija, jonka olisi pitänyt palvella asiakasta, niin ei hän oikein ehtinyt, kun hän luki Raamattua. Että oli Raamattu siinä pöydällä ja sitä luettiin. Ja ihan luonnollinen kysymys, kun tavattiin joku ventovieras, että missä seurakunnassa sinä käyt ylistämässä, semmoista termiä ehkä käytettiin siinä. Se on jännä, että lähettinäkin siellä oli hirveän luonnollista. Taksikuskin kanssa vaikka keskustella, no missä sinä käyt, tai kaupan kassalla, tai missä vaan niin keskustella uskon asioista, tai vaikka rukoilla. Mutta lähetillekin ainakin itse koin, että niin pian, kun sieltä sitten lentokone toi Suomeen ja laskeuduttiin Helsinki-Vantaalle, niin eipä tullut mieleenkään enää Helsinki-Vantaan lentokentällä kysyä kahvilan myyjältä, että niin missä seurakunnassa sinä käyt sunnuntaisin. Että se on jännä, mitenkä siis se on niin se koko ilmapiiri niin toisenlainen maassa, jossa jollain tavalla kristillisyys niin kuin näkyy ja se saa näkyä ja kuulua. Meillähän puhutaan Suomessa, että kristillisyys tai usko pitäisi niin kuin siirtää pois julkisesta tilasta, että se on vain yksityisasia. Ja taas Afrikassa se on nimenomaan julkisessa tilassa kaikkialla näkyvissä. Autojen, pikkubussien, jotka siellä hoitaa joukkoliikennettä, niiden takaikkunalla on kristillisiä iskulauseita ja hyvinkin julistavia ja kirkkoja oikeastaan joka kadunkulmassa ja sunnuntaisin minne vaan menee, niin ihmiset kävelee Raamattu kädessä pyhäpuvuissaan kohti kirkkoa. Se on niin kuin ihan toinen maailma. Venäjällä opin aikanaan holistisuudesta erittäin tärkeän asian. Nykyinen piispa Ivan Laptev aikanaan otti yhden miehen vain bussipysäkiltä kyytiin ja tämä ihmetteli, että mitäs nyt tapahtuu, että miksi siellä näin teit. Ja loppupelissä tämä mies sitten päätyi kristityksi siihen seurakuntaan, että onko holistisuus aina suuria tekoja vai onko se pieniä tekoja? No se on aika monta kertaa pieniä tekoja, kun ajatellaan mitä yksi ihminen tekee. Toki me kuullaan vaikkapa mediasta valtavista teoista on tehty valtavia kampanjoita, lähetetty rekkalasteittain apua vaikka nyt Ukrainaan ja on suuria tekoja. Mutta kyllä se kuitenkin sitten ne suurin osa teoista tehdään siellä, missä yksi ihminen kohtaa toinen ihmisen ja osoittaa Kristuksen rakkautta. Voisimmeko tästä oppia jotakin Suomeen? No ihan varmasti. Ja jos vielä ajatellaan sitä, että jos täällä yksinäisyys on suurimpia ongelmia, niin jos ihan aktiivisesti laitettaisiin vaikka sellaista kampanjaa, vähän huono sana, mutta semmoista niin kuin ajatusta, että etsitään ne yksinäiset ihmiset ja mennään heidän luokseen auttamaan heitä sinne yksinäisyydessä. Niin se on semmoista pientä hiljaista työtä, mikä ei näy missään lehtien palstoilla, mutta mikä olisi nimenomaan sellaista Kristuksen rakkauden jakamista Suomessa nyt yksinäisille ihmisille. Otin tässä pari viikkoa sitten yhden elämää nähneen miehen kyytiin ja siitä tuli tosi hieno keskustelu tämän miehen kanssa ja loppupelissä sain toivottaa hänelle Jumalan siunausta ja pienestäkin teosta, että ottakaa ihmisiä kyytiin. Ottakaa kyytiin, toivottakaa Jumalan siunausta ja hei, ja sitten varmasti miettii, että mikä ihmeen tyyppi se oli. Kyllä. Valkoinen pantakaulas ja toivotti siunausta. Kiitos Ville Auvinen. Kiitos Pekka. Tämä oli Lähetyskipinä-ohjelma Sleyn lähetystyöstä. Tulee ensi viikollakin mukaan lähetyksen mielenkiintoiseen maailmaan.